Markkuko haluaa ensimmäisenä kommentoida. No, päästään alkuun, niin toi Tobinin vero mulla oli kunnia tuntea James Tobin silloin, kun hän eli ja hän kommentoi mun väitöskirjaan. Ja sitten toinen asia, että mä itse kannatin kyllä Tobinin veroa 70-luvulla, mutta Tobinhan keksi tämän veron kiinteiden, mutta sopeutettavissa olevien valuuttakurssien oloissa. Ja hänen ajatuksensa oli se, että sillä tavalla voitaisiin pitää ne kurssit, kun padotaan tätä pääomaliikkeitä. Ja nyt tämä nykyinen keskustelu poikkeaa aika lailla siitä. Mutta siltäkin osin, niin jos se vero toteutettaisiin koko, sanotaan, relevantissa maailmassa niin, että kaikki tärkeät finanssikeskukset olisivat mukana, niin sitä voisi kannattaa. Mutta sehän vyörytetään eteenpäin. Eihän ne pankit maksaa pienen osan vaan siitä, tai rahoituslaitokset, vaan kyllä se asiakas maksaa viime kädessä sen. Mutta se, että jos se toteutetaan vain osassa maailmaa, niin silloin kyllä tulee kilpailukykyongelmia niille, jotka sen panee pystyyn, ja niille, suhteessa niihin, jotka eivät sitä toteuta. Et periaatteessa joissakin oloissa hyvä, mutta käytännössä hankala. Ja sitten tähän liittyy kyllä monenlaisia muitakin argumentteja, mutta esimerkiksi markkinoiden tehokkuus ja niin poispäin, mutta sitä nyt ei ehdi tässä käydä läpi. Pasi haluaa jatkaa. Joo, kommentoisin suuryritysten roolia tai sosiaali- ja terveyspalveluissa ja sen tuotannossa, niin minusta monessa kunnassa käy niin, että monet yritykset, siellä on isoja näitä ketjuja, mistä mainittiin varmaan, mutta että monia pienyrityksiä, jotka tekee sosiaali- ja terveyspalveluita, ja siellä on paljon järjestöjä toiminnassa, ja ne on niitä samoja ihmisiä, jotka siellä kunnissa ja alueella asuu ja toimii eri tavoin. Minusta olisi erittäin tärkeää nähdä se, että se kunnallinen toiminta sillä tavalla, että välillä kunta tekee itse niitä, välillä se käyttää ostopalveluita ja yrittää sitä pienyritysten ja niiden yritysten toimintaa siellä edistää ja ottaa niitä mukaan ja neuvottelee sopimuksissa ja muuta. Se on kuitenkin arkipäiväistä toimintaa ja se, että sillä tavalla syntyy hyvää tulosta. Se, että on saattanut mennä sitten joihinkin ketjuihin, niin mainittiin muutamia yrityksiä, niin se on tietysti valitettavaa ja se on elinkeinoelämän logiikkaa, mutta että mä uskon, että nekin yritykset sitten tekee parhaansa, että parantaa tilannetta ja kuitenkin niin ilman näiden yritysten toimintaa esimerkiksi Suomen terveysmarkkinoilla tai sosiaali- ja terveysmarkkinoilla, niin varmaan julkinenkin puoli voisi olla vielä isommissa haasteissa kuin se on nyt. Seija. Joo, pieni kommentti vaan tuohon Tobinin veron liittyen. Mä itse kannatan sitä ja näin, että se varsinkin laajasti kansainvälisesti toteutettuna on ihan toimiva ratkaisu, mutta sen rinnalla minusta ei pitäisi unohtaa sitä, että tämä pankkien parempi valvonta ja säätely olisi kyllä ihan avainasioita. Tämä mun käsitykseni mukaan se on yksi syy siihen, että minkä takia Eurooppa nyt on niin syvässä kriisissä kuin se on. Toki on edetty ja toimittu tällä sektorilla, mutta että itse toivoisin vaan, että se saisi vielä enemmän huomioon tässä, kun mietitään näitä lääkkeitä sille, että jatkossa tällaiset sotkut vältetään. Vielä tarkenna tuota, eli siis nykyiset toimenpiteet eivät tässä mielessä pankkien säätelyn osalta riitäkö? Niin, mä näkisin, että se, että me nyt aika paljon puhutaan siitä, että julkinen talous on kriisissä ja ongelmien syy, niin että ennen kuin sitten saadaan ikään kuin ne niin sanotut lopulliset ratkaisut tähän Euroopan kriisiin, niin meidän varmaan vielä pitää mennä vielä pikkusen syvemmällä ja katsoa sitä ikään kuin sitä kriisihistoriaa ja siellä tällainen eurooppalaisten pankkien hyvin suuri riskinotto niin Euroopassa, mutta myös tuonne Yhdysvaltain suuntaan on varmasti keskeinen taustatekijä. Ja en ole paras arvioimaan sitä, että kuinka pitkälle nyt jo on päästy tässä niin kuin pankkivalvonnan kiristyksissä, mutta että varmasti
ainakin siinä soveltamisessa työtä riittää. Hyvä. Voisi kuvitella, että yleisöstä löytyy haluja haastaa. Joo, lähinnä tuosta tietysti kommentoitiin sulle, mutta otetaan, joo, ole hyvä. Mikki päälle. Niin, haluaisin kiittää kanssapuhujiani erittäin hyvistä puheenvuoroista, ja minulla olisi myöskin yksi kysymys Markulle sen jälkeen, ja ensin vastaan näihin kysymyksiin tästä Tobinin verosta. Mä esitin tämän Tobinin veron vähän yksinkertaistettuna, nimittäin Attakkaan ei enää pelkästään kannata Tobinin veroa, eli valuutanvaihtoveroa, vaan me nykyään puhutaan paljon laajemmasta rahoitusmarkkinaverosta. Ja sitten on selvää myöskin, että me katsotaan tätä koko finanssikriisipakettia eri kannalta, ja myöskin tämä pankkien säätely on erittäin tärkeä asia meille ja monille muillekin tietenkin kansainvälisille toimijoille, jotka puhuvat muun muassa siitä, että nykyiset pankit on paisuneet liian suuriksi ja sen takia, niin kuin englanniksi sanotaan, too big to fail, eli sen takia niitä ei voi päästä kaatamaan. Että tässä mietitään myöskin uudenlaisia tämmöisiä rakennevaihtoehtoja. Ja tästä keskustellaan tietenkin paljon, että millä tavalla tämä estää työllisyyttä ja muuta talouskasvua, tämä Tobinin vero, ja sitäkin niitä negatiivisia vaikutuksia on liioiteltu, ja siellä on EU:ssa just tehty tämmöinen uusi analyysi, jossa on todettu, että monet näistä väitteistä niin ei ole pitänyt paikkansa. Ja tärkeää siinä tietenkin on se, että saadaan aikaan erilaisia puskureita, rahastoja kriisiin ja muihin tarkoituksiin, ja niistäkin kiistellään vielä, että mihin ne rahat tulisi käyttää, käytetäänkö ne esimerkiksi kehitysyhteistyöhön, kriisiin vaikutuksien torjuntaan vai kansainvälisiin sosiaaliturviin ja niin poispäin. Joo. Ja sitten juuri se kysymys oli vielä se, että minusta oli erittäin kiinnostavaa, että Marko, että sä sanoit, että kovin paljon sopeutusta ei tule ajoittaa huonoille vuosille. Mitä huonojen vuosien aikana pitäisi tehdä? No, periaatteessa pitäisi elvyttää, mutta elvytysvaraa on kyllä aika vähäinen. Että lähinnä nyt tulee ehkä kysymykseen se, että annetaan niin sanottujen automaattisten vakauttujen toimia. Eli ei kiristetä eikä elvytetä tietoisesti, vaan annetaan talouden toimia, siis kun työttömyys lisääntyy, niin silloin tietysti työttömyyskorvaukset kasvaa ja niin poispäin, mikä sitten on tietynlainen automaattinen vakauttaja. Mutta sitten kyllä jonkunlaista täsmäelvytystä voi olla järkevää tehdä. Sanotaan, että jos rakentamisessa alkaa mennä huonosti, niin siinä esimerkiksi aikaista investointiprojekteja ja niin poispäin, mutta kyllä se pelivara on aika pieni, kun tällaiset paineet on. Hyvä. Ensimmäinen kysymys sieltä yleisö.